yksi suomalaisten ehdottomia suosikkiautomalleja on Skoda Octavia ja itse asiassa RS on vielä sen varusteluversiosta se kaikkein myydyin versio. 2011 vuoden TDI-moottorinen, farmarimallin Octavia, vajaa 12 tonnia hintaa, 175 tonnia ajettu. Kysymys kuuluu, kuuluuko dieselmoottori RS:ään, kuuluuko ananas pizzaan ja kuuluvatko rusinat maksalaatikkoon? Se olisi sitten ledikauppaan Mars. Skodassa nimittäin tämä kuljettajan puolen sivupeili, niin että yksi ainoa sivuvilkku ledi näin toimivan neljästä ja tuolla kartturin puolellakin yksi on vastaavasti pimentynyt, eli siellä sitten korjauskehotusta pukkaa paperiin tällä menolla. Kovalla ja ilmeisen ympärivuotisella käytöllä tämä RS on ollut, koska nimittäin molempien takaovien tuolla aukoissa ja tuolla kynnyksessä näyttää olevan maali lähtenyt irti. Jotain sinne on jäänyt väliin ehkä ja siellä on sitten jonkun verran kiinni otettavaa hiekkapuhalluksen ja maalauksen muodossa. RS Octavia huoltokirja on ihan ok kattava. Tämä nyt ei ihan täydellinen merkkiliikkeen huoltokirja ole, mutta kyllä täällä leimat on säännöllisesti lyöty. Jarrut on uusittu koko autoon. Etujarrut ainakin viime vuonna ja näkyy olevan myöskin jakopää tehty tuossa tänä keväänä mittari lukemassa 167 000 kilometriä. Eli ton puolesta laitteella kyllä ajaa vielä ihan ok. 2-litrainen TDI-kone on ihan hyvä kestävyydeltään, siinä ei mitään niin kuin valtavia ongelmia ole. Jos DSG:ssä joskus voi jotain pientä ehkä olla sitten. Auto on viettänyt viimeiset vuotensa Lohjalla ja en tiedä onko Lohjalla City Markettia, jos on niin laita kommentti tuohon alle, mutta näyttää edellinen omistaja tai joku omistaja muutaman kerran sinne City Marketin parkkihalliin vetäneen hidastamatta, koska tyylikkäästi on hioutunut täältä etuspoilerista osa pois. Ja näitä. Ei tarvitse kommentoida. Jouni on Lohjalta ja sanoi, että siellä on kuulemma City Market, niin homma on hoidossa. Kiitos vaan kaikille. Tää on ihan siistin näköinen itse asiassa näihin kilometreihin nähden ja siihen nähden, että on Suomi-auto. Vetärin suojakumit on ulommat, molemmat vaihdettu. Varmaankin jossain tuossa jarruremontin tienolla tai muuta, koska ne on aika siistin näköiset. Ja kone ei näytä vuotavan oikein mitään, että se on ihan rutikuiva täältä. Ja perinteisesti taas ton alustan tyyppi juttu, eli tuo takaakselin pintaruostuminen on sitten päässyt tässäkin laitteessa käyntiin, mutta ei tämä nyt pahan näköinen täältä ole. Jouni äsken sanoi, että tästä on ihan pidetty huolta tästä autosta. Pikkasen näkyy Octaviassa toi ajanhammas ja korroosion sormi näet käyneen täällä ympäri autoa takaluukussa, esimerkiksi tuollakin maali lähtenyt ja pintaruostetta selkeästi, että jotain tällä pitäisi tehdä, mutta teknisesti tähän saakka ainakin vaikuttaa, että on ihan hyväkuntoinen auto. Skodasta löytyy lisää positiivisia yllätyksiä. Jarrurempasta mainitsin äsken ja tosiaan edessä näyttäisi olevan Boschin tekemät jarrupalat ja takana Brembon jarrupalat. Eli ei ole ainakaan halvinta tarviketta otettu sinne osastolle. Myös takaiskarit ja takajouset on vaihdettu aika äsken. Et melkoinen määrä rahaa tähän on hakattu. Tämän korimallin Skodia olen sitten pikkasen vanhempi ja tämä uudempi eri näyttää vaivaavan aikaisempienkin havaintojen perusteella. Sitten maali ei taho oikein pysynyt näissä kiinni. Ja myös tämä yksilö näyttäisi olevan sellainen, että on konepeli alalaidossakin. Selkeästi lähtenyt maali hilseilemään tuosta galvanoinnin päältä. Ja samoin kuin noissa etupyöräaukoissa, niin maali selkeästi hilseilee. Ne ei ole siis kiveniskemistä lähtevää ruostumista, vaan ihan maali irtoilu. Tuo ei kyllä kovin hyvä juttu ole niin kuin omaisuuden arvon säilymisen kannalta. Taas törmäsimme Octavia RS:n tapauksessa varusteeseen, jollaista ei ole aikaisemmin tullut vastaan. Yleensä autoissa on vararengas, tässä oli varavanne, nimittäin kesäpyöräsarjaan sopiva ylimääräinen vanne, joka näytti ihan kohtuullisen suoralta vielä. Siellä myös tussilla kirjoitettu kylkeen puhelinnumero. En ole soittanut sinne vielä kysynyt, että mistä syystä tämä johtuu. Talvirenkaat on välttävässä kunnossa. Takarenkaassa on pintaa ihan selkeästi hyviä nastoja, mutta eturenkaat on suunniteltu sitten valtavan tehon alla tuommoiseksi puoliksi nastattomiksi. Tätä te ette osanneet odottaa. Tätä te olette toivoneet kaikkien näiden vuosien ajan. Skodan takaluukusta löytyy paikkapullo, jossa on päiväystä jäljellä vielä reilusti ensi vuoteen saakka. Skodalla menee hyvin. Jonkun verran kilometrejä näkyy Octaviassa olevan ja kilometrit myöskin sitten vastaavasti näkyy auton korissa. Se ei välttämättä joudu ehkä tällä kertaa huonosta hoidosta ja huolosta, vaan siitä, että tsekeissä nyt ei ihan maalaaminen tähän aikaan mennyt aivan ränniin näiden autojen kanssa. Katsotaanpas minkälainen toi seuraava Octavia sitten onkaan. Seuraavaksi
tarkastuspöydällä olisi tulossa 2009 mallin Octavia. 191 000 kilsa ajettu, 8900 euroa hintaa ja oikeastaan herkkuna tässä laitteessa on se, että edustaa niin sanottua ylähyllyn versiota Octaviasta, eli Laurin and Clement-mallia. Nahkapenkit sähkösäädöllä ja kaikki mahdolliset varusteet, mitä Octavia on saanut. Uhka vai mahdollisuus? Te olette toivoneet pidempiä videoita ja pidempiä videoita tulette saamaan tässä autossa vikalista, nimittäin näyttää tässä vaiheessa siltä, että sanomista tulee. Parkkitutkat ei toimi, kori on yhtä huonossa kunnossa kuin tuossa äskeisessä RS-versiossa ja yksi sivuikkuna ei myöskään laskeudu eikä nouse yhtään mihinkään. Saapa nähdä, minkälaisen lista tästä laitteesta saadaan aikaiseksi. Lisäksi jotain saattaisi pelottaa se, että moottorina tuolla on pahamainen 1.8 TSI ja vaihteistona tietysti 2-kytkin automaatti DSG. Tuulilasilehti oikaisee ja tarkentaa. Nähtävästi tuolla on kuskin puolen ikkunan käyttökytkimessä jonkunnäköinen kontaktihäiriö, koska lasin saa tulemaan alas, mutta ei enää nousemaan ylös sieltä kuljettajan ovesta. Nostetaan me sitten täältä sen. Tuulilasilehti ei välttämättä nyt oikaise, mutta ihmettelee asiaa. Äsken nimittäin autoa tuonne hallin perälle peruttaessa parkkitutkat eivät toimineet, eivät pitäneet minkäännäköistä hälyääntä, mutta nyt uudestaan tässä nosturilla asiaa tutkiessa, niin tutkat sai kyllä huutamaan sekä edessä että takana ihan normaalisti. Ja kyse ei ole siitä, että vaihde olisi ollut äsken P:llä, vaan se oli R:llä, kun peruutettiin, että tuostakaan ei löydy nyt sitten syyllistä. No, joka tapauksessa nyt tutkat toimii, joten tota ei voi laskea viaksi. Mitä noista umpiosta nyt oikein sanoisi? Näyttävät olevan molemmat täältä ylälaidastaan aika hapertuneessa kunnossa ja toi huomioivalla polttimo on näköjään lämmittänyt sen verran, että muovi on mennyt ihan pehmeäksi, tai pehmeäksi ja pehmeäksi, mutta antanut periksi tuosta ylälaidasta. Lisäksi tää oikeanpuolemmainen umpio näyttää olevan puolillaan kosteutta, joten näistä voi jonkunnäköinen lasku tulla tän auton umpioista kyllä. Laurin & Clement Octaviassa näyttäisi olevan ihan täydellinen merkkiliikkeen huoltokirja, kaikki ne leimoineen ja kampanjoineen tehty. Tämähän on ihan itse asiassa tosi hyvä juttu. Skodan oma ajoturva on näköjään voimassa huhtikuuhun 2020 saakka. Ihanaa ei tule tällaista vastaan tän ikäisessä autossa. Skodan huoltokirjassa löytyi merkkikorjaamon merkintöjä koritarkastuksesta ja siellä mainittiin, että helmat painuneet. No siltähän se näyttää, näkyy olevan nostettu renkaanvaihdon yhteydessä todennäköisesti pikkasen väärästä paikasta ja helman pokkaus on tuossa toisella puolella ainakin painunut kasaan. Lisäksi, kuten on aikaisemminkin maininnut, tämän ikäisessä kodissa tuo maalaustyö ei ole kovin kaksistaan. Se näkyy myöskin täällä kartturin puolen etuovessa. Tämä nyt on irvistelee aika reilusti maalipinta täältä ja tuntuu niin kuin irtoavan aika helposti tuosta galvanoinnista irti, että jotain ei ole osattu tehdä oikein muun muassa. Jarrulevyt näyttää tässä Laurin & Clementissa olevan kohtuullisessa kuosissa. Etujarrulevyt on lähes uudet. Sen sijaan takaiskarit alkaa olla melkoisen murona mittauksessa. Ne on vielä ihan ok, mutta noin pohjalöintikumit ja muut tuolla on jo aika rapeessa kunnossa. Lisäksi tätä autoa vaivaa ihan sama kuin sitä äskeistä mustaa Octavia RS. Täällä takaovien helmoissa ja täällä alapuolella niin maali hilseilee irti tuosta kulmasta ja aiheuttaa sitä ruostumista. Lisäksi tässä autossa kuskin ovi näyttää olevan pikkuhiljaa antautumassa, koska se rupeaa täältä helmasta kuplimaan vähän tämmöiseen, sanoisinko, että Ford-maiseen tyyliin. Voi mennä semmoinen 5 vuotta, niin tämä on aika ruman näköinen, jos sitten autolle tee jotain. Eli tässä olisi jollekin teessä itse miehellä nyt sitten pikkasen työmaata. Aika rutikuivalta näyttää tämäkin Skodan moottorivaihteisto ja alusta kaikki, että täällä ei hirveästi moitittavaa ole. Noi alatukivarsien taimmaiset puusmat. Tässä näin on uusittu ihan äskettäin ja se tarkoittaa, että niillä ajaa vielä ihan varmaan semmoinen 200 000 kilometriä vähän käytöstä riippuen. Voi olla, että ehkä 100 000 kohdallakin joutuu vaihtamaan ihan kevyttä pintaruostetta jossain täällä, mutta ei mitään huolestuttavaa. Ja sitten tietysti tämän korimallin perushelmasynti, eli no ei nyt helmasynti, vaan akselistosynti, eli tämä taka-akselin poikkipalkki on tämmöisessä pintaruosteessa, mutta sanotaanko, että ajokilometreihin ja auton ensimmäiseen myyntimaahan nähden niin ihan normaalissa kunnossa näyttäisi tämä laite olevan. Näyttää siltä, että Laurin & Clementin optiolistaa aikanaan ruksiessa on osunut rasti oikeaan kohtaan. Täällä on nimittäin ihan aito täysikokoinen varapyörä. Ei siis paikkapulloa ja kompressoria eikä
mitään täytettävää, puhallettavaa varapyörää, vaan ihan oikea 16-tuumaiselle vanteelle osunut 205-55 kokoinen Continental Sport Contact -rengas. Lisäksi, koska autossa oli täydellinen merkkiliikkeen huoltokirja, niin täällä on tehty kaikki päivitykset, mitä autoon kuuluu tehdä. Ja täällä tavaratilan lattiassa olevat 4 kappaletta tarroja päivämäärinä ja leimoineen kertoo siitä, että auto on ikään kuin päivitetty siihen, mitä Skoda sen nyt juuri tänä päivänä haluaa olevan. Ei se nyt ihan hullu laite tämäkään ollut. Kannattaa muistaa, että 8900 euron oktaavia ei ole ihan upo uusi, joten ihan upo uuden kuntoa siltä ei välttämättä voi odottaakaan. Sellaiselle kaverille, jolla kuitenkin pysyy hiekkapuolustuspistooli ja maalisuti kädessä, niin tässä voisi olla ihan passeliauto. Sielläkin nimittäin aika paljon uutta kulutusosaa vaihdettu sinne tänne. Ja kyllähän toi nahkaverholu ja muu tuo semmoista pientä arjen luksusta siihen sitten. Seuraavaksi testipukkiin on päätynyt 2011 mallin 1.4 TSI-koneella ja 6-vaihteisella manuaalilla varustettu Octavia Farmari. 153 000 kilometriä ajettu ja 9400 euroa hintaa. Nythän tää alkaa käydä mielenkiintoiseksi. Skoda on kesäkuussa käynyt leimalla ja siellä on maininta siitä, että autossa on ollut öljyvuoto. Kun nostaan kohta ylös, niin saa nähdä, onko se korjattu. Toinen yhtä mielenkiintoinen on, että viime vuonna auton on vaihdettu jakoketju rattaineen päivineen, mikä nyt sekään ei ole ihan tavatonta tuossa TSI-koneessa, että jakoketju joutuu vaihtamaan. Eikä se ole myöskään kovin halpa keikka ollut. Pientä ja kevyttä sähkömurhetta näyttää tässä Octaviassa olevan. Lohkolämmittimen pistoke on mykkänä, mikä tarkoittaa, että sinne ei mene tavaraa sisään, vaikka talvikin on tulossa. Toinen juttu on se, että auto näyttää olevan raksittu optiolistalta. Tuommoinen ei täysin alkuperäinen Disco Ambient Lightning, joka näkyy tuossa nopeusmittarin viisarissa tuommoisena aika tyylikkäänä vilkuntana ja välkyntänä. En osaa sanoa, mitä tähän laitteeseen sanottaisiin katsastuksessa, koska kyllä tämä moottori on tältä alapuolelta pikkasen kostea öljystä, mistä on siis maininta kesäkuun katsastuspapereissa. Tyhjennysproppu näyttää tihkuvan ainakin, mutta sen lisäksi täältä moottorin etupuolelta jostain tulee tihkuu pieniä tippoja sinne tänne. Mitäs katsuri sanoisi, menisikö tää leimasta läpi tällä vuodella? Korjauskehotuksella. Asia selvä. Tää päivä on osoittanut meille sen, että tämän ikäisten Octavioiden korit ei ole kyllä ihan maailman parasta viimeistelyä eikä laatutyötä. Täälläkin näkyy pikkasen olevan toi kynnys tosta niin kärsinyt ja sen maalitahtoa kuplia irti, mutta näillä kilometreillä niin tämä auto on kyllä aavistuksen siistimmässä kunnossa kuin noin 2 aikaisempaa Octaviaa, mitä ollaan tänään testattu. Ainakin tämän ruosteen suhteen, jotain narmua täällä ovessa tai johonkin ottanut oikein kunnolla kiinni, mutta muuten tämä on kyllä parempi ja siistimpi kuin noin 2 muuta. Täällä kovaa jossain vaiheessa peruutettu, koska takaluukusta löytyy näköjään kuollut ampia, niin tosta muutamia naarmuja täällä on ja perinteiseen tyyliin täällä Octavian takaluukun rekisterikilven syvennyksen ylälaidassa on jonkun verran lähtenyt maali kuplimaan, eli pientä korroa sitten siellä alta löytyy ja tossa syvennyksen reunassa on myös aika ilkeän näköinen naarmu. Joku on selkeästi ottanut siihen oikein kunnolla kiinni ja raapinut sitten pois. Voisiko olla pyöräteline tai joku, koska molemmilla puolilla näyttää olla melko symmetrinen tuo kuvio. Sinisen Octavian rengaspaineen tarkastuksessa selvisi, että kartturin puolen etupyörän paino on 0,3 baaria alasempi kuin muissa. Sattumalta myös silmään osui toi matopaikka tuossa eturenkaassa. Kumi on ollut puhki jossain kohdassa ja se on sitten käyty pikapaikkaamassa rengasliikkeessä. En tiedä, onko ongelma tuossa vai ei, mutta tosiaan painetta on pikkasen vähemmän. Ihmeteltiin sitä, että lohkolämmittimme pistoke ei sano mittarilla yhtään mitään. No, syyllisiä löytyy täältä alustasta parikin kappaletta. Tuossa kohdassa pitäisi olla toi säteilylämmittimen vastus ja sitä ei näytä olevan. Siinä vaan pelkkä tuo liima enää paikallaan. Ja lohkolämpärin piuha näkyy olevan tonne. Olisiko tuo nyt sitten, mikä liian vesiletku ympärille kierrättynä. Tuolla siitä ei kyllä juurikaan enää hyötyä ole. Se epäilytti noita renkaiden ulkoasuja, kuvioja ja kaikki me ruvettiin tarkastamaan, niin paistoleimahan noista on sitten syksyltä 2007, mikä on ihan hyvin siihen nähden, että auto on kuitenkin keväällä 2011 valmistunut ja myyty. Olisiko siellä käynyt joku pikku juttu, että mahdollisesti otettu paremmat renkaat ehkä edellisen omistajan toimesta talteen ja löytyy sitten vaikkapa tori.fi tällä hetkellä.
Instikuntoinen auto, manuaalivaihteisto, jakoketjukin on vaihdettu, joten eiköhän tässä ole aika pitkässä aikaa jollekin ihan kohtuullisen hyvä perheauto. Ja viimeiseksi tämän vertailun tuorein ja vähiten ajettu auto. 2012 mallin Octavia 1.2 TSI, 118 000 km mittarissa ja 10 900 euroa hintaa. Missä kunnossa sen kori on? Kohta nähdään. Sekalainen nippu näkyy olevan kuitteja ja huoltoselosteita tässä hopeavärisessä Octavia Farmarissa mukana. Huoltoleimoja siinä on, mutta yksikään niistä ei ole merkkiliikkeen leima. Joku tonkin näkee ongelmana, mutta toisaalta jos huolot on tehty ohjeistuksen mukaan, niin sillä pitäisi olla mitään väliä. Se mikä jaksaa vuodesta toiseen ihmestyttää tällaisten autojen kanssa touhutessa on se, että kuinka vähän ihmiset tarkastaa sitä, että minkälaisia papereita tuolla auton hanskalokerosta löytyy siinä vaiheessa, kun on autoja viemässä vaihtoon. Täältäkin löytyi nimittäin edellisen omistajan 14 000 euron velkakirja sotuinen päivineen ja vuodelta 2012. Toivottavasti tuo velka on tähän päivään mennessä jo maksettu. Se mikä pitää tästä autosta sanoa, niin tuolla huoltolapuissa oli merkintä siitä, että ilmastotilanteet ei puhalla kylmää ilmaa ja vika on tutkittu muutaman kerran viime kesänä, mutta ongelma ei näytä ratkenneen, koska ei tätä kylmää tule edelleenkään tälläkään hetkellä. No, ehkä joku sen selvittää jossain vaiheessa. Ihan ei ole virheetön kuitenkaan tämänkään Octavian kori. Takapuskurissa näkyy maali pikkasen hilseilevän tältä kulmasta ja tuolla vasemmalla puolella kynnyksen päässä on selkeästi ruostetta heti tuossa roiskeläpän takana. Ei kovin hyvä juttu, niin kuin auton mallia ajatellen. Yllättävän siistin näköinen tämä auton konehuone. Lukkopelti ja muu näyttely on lähestulkoon uuden verran kunnossa ja se ei kuitenkaan ehkä viittaa siihen, että auto olisi kolaroitu missään vaiheessa, kun mikään muu ei ikään kuin kerro siitä. Puhtaan ja hyvän näköinen konehuone ja ei mitään ongelmia ainakaan toistaiseksi. Just kun pääsin kehumasta, niin Octavia vaatisi jarrunesteen vaihdon. 178 astetta on ainoastaan tuo kiehumispiste, mikä tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi huudet vaihtaa alle mieluummin heti. Tänne Skodan etulokasojen taakse ja kynnyskoteloihin näkyy kertyvän kaikennäköistä orgaanista ainetta, joka sitten vuosien mittaan siellä kastuu ja kasantuu sedimenttikerroksiksi ja aiheuttaa todennäköisesti niitä ruostan vaurioita. Ja joo, tällaista tavaraa siellä löytyy. Tämä Octavian mainio on muistutus siitä, että minkälaisia varusteita suomalaisessa talvessa ja yleensäkin suomalaisella teistöllä ajaessa autoon tarvitsisi. Eturuoskeläpät on varsinkin etuvetoautossa, tosin kaikissa muissakin, mutta erittäin hyvä varuste, koska se, että tämä on kohtuullisen siistinäköinen tämä helma nyt tällä hetkellä johtuu oikeastaan pelkästään vaan näistä. Nämä ei ole maailman kauneimmat ja varmaan jonkun mielestä nämä lisää polttoaineen kulutusta ja hiilidioksidipäästöjä sitä kautta, mutta nämä myöskin vähentää auton ruostumista aika radikaalisti ja koskee nimenomaan tämmöistä vanhempaa Octaviaa. Hankkikaa tämmöistä asentakainen auton. 2012 mallin Octaviasta löytyikin nähtävästi merkkejä tuotekehityksestä. Noissa kolmessa aiemmin tänään testaamassamme autossa on ollut tuolla takaoven kynnyksen kulmassa niin selkeästi merkkejä semmoisesta kulmasta, kun ehkä oven tiiviste tai muu vastaava on kuluttanut sitä maalia pois ja se maali on lähtenyt hilseilemään irti. No, tässä autossa on ihan samanlainen kivenisku kalvo täällä kuin noissa kaikissa muissakin, mutta se jatkuu tänne sisäpuolelle kynnyksen sisään, mikä johtaa siihen, että se ei enää kulu tästä puhki se maalipinta ja kynnys säilyy sitten huomattavasti siistimän näköisenä. Todennäköisesti myös näissä on pikkasta maalipinnan laatua parannettu muutenkin, koska tässä ei näytä semmoista samanlaista hiiliseilyä olevan oikeastaan missään kuin noissa vuotta tai kahta kolmea vanhemmissa Octaviossa. Täytyy kyllä myöntää, että ei ole ihan varmoja, onko tämä auto joskus saanut keulaansa jonkunnäköisen tällin, koska ajovalo umpiot on käytännössä uuden verossa kunnossa ja tämmöisessä 118 000 km ajatussa autossa, niin ei yleensä pitäisi noin siistit enää olla. Samoin etupuskuri on melkoisen kiven iskemätön ja ehjä. Mutta toisaalta rekisterikilpi on myöskin suora, mutta siinä on taas kolhuja, mikä viittaisi siihen, että tuohon se isku ei ole ainakaan jossain vaiheessa tullut, jos sitä auto on keulasta kolaroitu. Ja siinäkin valossa toi hiekkapelin tosi hyvä maalipinta. Pistää vähän miettimään, että mitähän oikein on tapahtunut. No niin, tsekataan, onko täällä paikkapullo vai vararengas.
Ja se meni paikkapullon puolelle. Ja äsken kun tuossa arvottiin sitä, että paikkapullo oli vanhentumassa korjaamopapereiden mukaan 2015, niin ongelma on ratkaistu sille, että paikkapullo ei ole lainkaan täällä. Hemmetin kätevää. Tämänkertainen Octavia Quartetti me osoitti hyvin sen, että ajokilometrit itse asiassa merkkaavat todella paljon käytettyn auton kunnossa. Ne olivat kaikki samalla viivalla siinä mielessä, että joka ikinä oli Suomi-auto. Tämä viimeinen testattu auto oli kuitenkin kaikkein paras, tosin se oli myös ajettu selkeästi vähemmän kuin kaikilla muilla. Mistä tullasin kanava seurantaa ja palaa asiaan taas, niin tehdään mekin. Moi moi!